Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään sitten jatkuu Weekend League ja ihan alkuun tästä valaistuksesta nyt vähän erilaista johtuu siitä, että on ulkona paistaa aurinko, niin se vähän sotkee, että mulla on kyllä tossa kuvausvalo tossa mun heti niinku edessä, että se kyllä valaisee ihan hyvin, mutta sit kun tuot paistaa aurinko, niin se vähän niinku sotkee tavallaan tämän valaistukset, tai vähän tämmönen erilainen tavallaan. Ainakin mä tykkään enemmän siitä, kun niinku on vähän pimeämpää, sit on toi valo pelkästään. Ja mulla on siis verhot kyllä kiinni, mutta niinku se pitäis hankkia ehkä joku pimennysverho, en mä tiedä onko se niin tarkkaa tai mitään. Mutta tosissaan nyt tätä kuvattaessa on lauantai, oon pelannut tänään yhden Foot Champs-pelin vähän niinku se lämmittely, sitten niinku lähde heti eka kuvaamaan live-selostuksella. Mä pelasin eilen vähän enemmän kuin mitä oli alunperin tarkoitus, mutta eilen oli yllättävästi aikaa, että jatkossa mä en tule pelaamaan perjantaina montaakaan peliä. Mä varmaan pelaan aina sen ekan livenä, ja sit mä niinku sit mä pelaan pari, kolme, neljä peliä ehkä vielä perjantaina, loput niinku lauantaina ja sunnuntaina, nimittäin mun perjantaina aikataulu on muuten sen verran yleisesti kiireinen, mutta eilen oli vähän enemmän aikaa, niin pelasin enemmän myöskin pelejä. Jos digkaat näistä Foot Champions-videoista, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys, ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos tää sisältö sua vaan miellyttää, eli tää alkoi varsin hyvin Foot Champions. Mä oon vähän Twitterissä spoilailu jo niinku, mä en halua spoilata niinku spoilata niinku siellä, tai lupaan, etten spoilaa siellä mitään mun niinku mihin mä päädyin, tai mitään tällaista ihan suoraa. Mutta mä otin 10 ekasta pelistä 10 voittoa. Nyt mä oon pelannut 14 peliä, niin kuin näette. 12 voittoa, 2 tappioa. Ja vielä ennen kuin mennään peleihin, niin puhutaan niistä vähän, että miten ne meni. Ainakin parin peliin mä niinku tartun enemmän tässä. Mä en siis kuvannut niitä, se ei ollut tarkoituskaan nimittäin. Mä niinku livesalostan muutamat pelit per Weekend League, vaan palkinnot teen tiimiä, niin tää on niinku mulla on järkevämpi ratkaisu, jos mä haluan tehdä muutenkin kuin Weekend League tänne kanavalle vähän enemmän. Eli joo, siis ekat 10 peli, 10 voittoa. Sen jälkeen otin 2 tappioa putkeen. Tein siinä vähän sellaisen pienen, mä en koita selitellä liikaa, mutta tein siinä sellaisen ite niinku pienen virheen, että mä niinku pelasin liikaa putkeen. Sen takia mun tää myöskin tää oikea silmä on vähän punainen ja tälleen. Et mä ensinnäkin niinku katoin eilen liikaa tavallaan niinku ruutua silleen niinku pitämättä tai tavallaan leputtamatta mun silmiä, eli jos mä näytän vähän itkeneeltä tässä, kun mä kuvaan tätä, niin mä en itke, vaan se johtuu vaan siitä, että vähän punottaa silmää. Nyt mä oon säätänyt myöskin näytönkirkkautta vähän niinku, tai jonkin verran silleen niinku tummemmaksi, eli niinku, että se ei olisi niin raskasta tavallaan silmille, koska se ei tee hyvää, jos sä katot niinku liikaa, tai sit kannattaa ainakin niinku katsoa jotain, tai niinku tehdä jotain muutakin välillä, että mä sit niinku muutenkin vähän väsyneenä ja silleen niinku silmät vähän särki silleen voisi sanoa, niin pelasin siinä 2 matsia, ja siis ei se ole pelkästään, ne oli 2 hyvää vastustajaa, mitkä siinä tuli vastaan, ja ne oli tiukkoja pelejä, eka mä hävisin 4-3, ja tokan jatkoajalla muistaakseni 5-4, että ne on molemmat olisi ollut niinku jotenkuten voitettavissa ne pelit kyllä. Enkä sano, että olisin ansainnut niistä voittoa, ne oli hyviä pelaajia, niin kuin mä sanoin, mutta niin kuin pienillä parannuksilla, vähän enemmän keskittymällä, pitämällä vähän enemmän taukoja noiden pelejen välissä, niin ne pelit olisi kyllä hoidettavissa. Sitten mä pelasin vielä, pidin pienen tauon eilen, pelasin yhden matsin, voitin sen, menin siitä nukkumaan ja pelasin tänään yhden pelin, voitin sen myöskin easysti 3-0 rage quit hyvin aikaisessa vaiheessa, ja niin kuin sanoin, ekat 10 peliä oli voittoja. Ja tästä nyt liikaa kannata vielä niin kun odottaa, vaikka mulla onkin nyt mennyt ihan hyvin, että mikäköhän mahtaa olla toi mun ennustettu rankki, se näkee täältä jostain, joo eli tossa rank prediction, elite ykkönen, mutta niin kun alussa yleisesti pelit on helpompia, eli tosta kannattaa ehkä tiputtaa sitten 1-2-3 ränkkiäkin alaspäin, sitä elite 2, elite 3, gold 1, se on ehkä realistisempi tavoite. Niin kuin mä sanoin, mun tavoite on gold 1, oishan se elite 3 siisti tuolla mun tiimillä ja muutenkin, kun tää on alkanut niin kuin, että mä oon reilusti paremmassa kuin elite 3 vauhdissa tällä hetkellä, mutta mulla on tapana sössiä näitä, mutta gold 1, se nyt pitäisi olla aika varma, ei se missään myös varmaa silti, mutta niin kuin riittää, että mä voitan joka toisen pelin mun 26 pelistä, niin jos mä sen sössin, niin on se aika huonosti, ottaa huomioon, että mä oon nyt kuitenkin voittanut niin kuin suurimman osan mun matseista, niin tiimi, millä mä pelaan, mä tykkään siitä oikein paljon, että Mä rakensin tällaisen tiimin, minkä pitäisi toimia, niin se on myöskin toiminut, että tiimistä ei jää kiinni kyllä käytännössä mikään peli, se on sit vaan niinku voi olla huonoa tuuria, voi olla sitä, että mun taidot ei vaan riitä, ja sit niinku se tiukkoja vääntöjä, niitä mun pitää oppia vielä voittamaan vähän paremmin. Tosi mä voitin myös eilen pari tiukkaa peliä, mihin mä oon erittäin tyytyväinen. Yksi peli oli aika outo, mä johdin sitä 5-1, siinä sitten laittelin viestiä, kun mä olin käytännössä niinku varma voitosta sinänsä, mä laittelin siinä viestiä parille kaverille ja tälleen. Se tuli 5-5, sit mä vasta vähän niinku heräsin peliä ja voitin sen 10-5, kyllä, tää kuulostaa ihan oudolta tarinalta, mutta 10-5 päättyy yksi peli. Mä voin parin pelaajan tehot näyttää vielä tässä. Eli Ronaldo 22 matsia, 51 maalia, 24 syöttöä, ihan kingiäijä.
Tehnyt reilusti yli maalin per peli myöskin weekendissä, ennenkin se oli muutama peli alla. Griezmann mä tykkään myöskin, se on hyvä niinku supporttaava hyökkääjä Ronaldo, ennen kaikkea syöttämällä, mutta myöskin tekee itse. Itseasiassa viime pelissä Griezmann on tehnyt enemmän kuin Ronaldo. 17 peli, 23 maalia, 21 syöttöä. Ja Ousmane Dembele, mä ihan tykkään siitä, mutta niin kuin mä puhuin aiemminkin, kyllä mä tähän niin idealisesti haluaisin Messin, eli Dembélissä mulla on Kämiinä in-game, jos joku ei sitä vielä tiennyt. Ja täällä on 26 peli, 19 maali, 23 syöttöä. Myöskin Ruud Hulit on ollut, se ja Ronaldo on ollut mun kaksi parasta pelaajaa melkeinpä. Hulitilla 18 matsia, 9 maalia, 8 syöttöä, tää on CM-nä, huom, CM-nä, ei mikään Cam tai Strikeri missä vaan tää on CM-nä, tää tekee tärkeitä maaleja, ja tää on myöskin paljon muutakin kuin ne maalit tottakai, että niinku CM tekee paljon muutakin. Topparit Ferdinand Bai, tosi hyviä molemmat, että vaikka päästenkin maaleissa ei kyllä näistä jää yleensä kiinni, ja Alexandre Walker on myöskin niin priimaa, että niitä mulle todellakaan mitään tarvetta niinku korvata. Bakayokossa edelleen vähän se sama ongelma, että mä en tykkää sen pallottomasta sijoittumisesta, se on vähän siellä mistä sattuu. Silloin kun mulla on se hallussa, mä tykkään siitä paljon, se on vahva monster ja OP-pelaaja, mutta sen palloton sijoittuminen, mulla on siis stay back while attacking, mutta siis se välillä vähän on missä on, ja De Gea pelastanut mut pari kertaa, että ihan huikee veska, että tottakai välillä sattuu virheitä, koska niin veskoille vaan sattuu, tää on kuitenkin niinku, tää on FIFA, eikä veskat ole täydellisiä, eikä ne kyllä oikeestikaan oo, mut niinku, en mä parempaa vois vaatia veskalta, tällä hetkellä koen, että todellakin vörttiä pistää toi 200k De Geaan, se on paljon rahaa, mutta kyllä mä oon kokenut, että se on ihan sen arvosta. Vaihtopelaaja Mkhitaryan, Promes ja Renato Sanchez, mä en oo hirveesti joutunut edes käyttämään. Et aika moni silleen niinku, varsinkin noista ekoista peleistä, mä niinku voitin eilen tyyliin ehkä 10 minuuttia niinku oikeassa elämässä 3 peliä putkeen niinku rage quittaja. Et mä otin niinku napsein joitain helppoja voittoja, mitä ei varmaan tässä myöhemmin enää tulekaan. Ne ei noista joka pelissä joutunut ottaa, mutta Renato Sanchez on pelannut eniten, se on pelannut 6 matsia yhteensä. Otan sen siis tämän Paulinion tilalle niinku tiukoissa matseissa keskikentälle. Sitten Quincy Promes, se on päässyt 3 matsissa, tehot 2+2 ei todellakaan hullumpia, nimittäin se on tullut vasta noin 90 minuutin kohdalla, kun peli on mennyt jatkoajalle tai on niin kuin melkein menossa jatkoajalle, se on tullut niin aikoina kentällä, niin noi tehot on erittäin hyvät suhteessa siihen, että se todellakaan pelaa usein, ja Mkhitaryanilla sitten myöskin 3 peliä 2+2 niin ikään, joo. Nämä tehot johtuu varmasti osittain siitä, että mä niin kun yksi kaveri meni jatkoajalle mun kanssa, ja sitten mä murskasin sen jatkoajalla, niin varmaan siitä on tullut näille tehoja. Ja Renatollahan, sillä oli 2 maalisyöttöä. Mä en ole mikään, että Renato on mikään niin kun älytön fani tänä vuonna. Se ei ole mun niin hyvä kuin viime vuonna, eikä statsitkaan kyllä samanlaisia. Tää on ihan jees, mutta tähän ehkä jotain toista vaihtokeskikenttää voisi olla niin kun jotain kohtuu halpaa. Saa ehdottaa tuolla kommentissa, jos teillä on jotain mielessä. Mutta ylipäätänsä mä oon kyllä erittäin paljon tykännyt tästä tiimistä, että seuraavat päivitykset, mitä mä haluaisin, olisi just niinku Patrick Vieira varmaan ekana, koska mä en voi ostaa Messiä suoraan, nimittäin tällaisena Messi ei linkkaa sitä, ei saisi niinku full chemistryä, ja se vähentäisi Bakayokon kehimä, että Vieira ekana tähän, en tiedä saanko vielä ensi viikolle coinsit, mutta ainakin jossain vaiheessa 86 versio olisiko halunnut se huonoin, mietin vaan, että olisi 85 vai 86 se overall, en nyt muista, ja sitten myöhemmin Messi tänne, mutta muuten, tää on aika perfekto, mä en uskoako sitten script niinku mihinkä handicapiin tai mihinkään. En tiedä, mutta sen mä tiedän, että mä en niinku varmaan tässä mun Foot Champions-tiimissä halua käyttää informeja. Että ainoat spessukortit, mitä mä käytän, on tavallaan niinku ikonit, jos ne laskee, on ne tavallaan niinku spessukortteja, mutta ei niistä ole niinku mitään normiversioka, niinku mitään sellaista niinku normikorttia. Niin ikonit ja sitten myöhemmin totsit kautta totit, mutta mä en tähän niinku informeja tai muita aio ostaa todennäköisesti ainakaan. Että sit on erikseen nämä mun Seasons-tiimet ja tällä, mitä mä tuun rakentamaan myöhemmin. Niissä mä kyllä pelutan informeja erikseen ja muitakin informeja, mitä mä suun päkkäämään tai ostamaan tai tälleen. Mutta tähän tiimiin, esim. Jos mä ostan sen Messin myöhemmin, niin mä en halua ostaa Hero Messin, mä haluan ostaa Normi Messin. Mä en oo mikään pro-pelaaja, enkä lähelläkään sitä, en mä sitä väitä, mutta siis lähinnä niinku monet pro-pelaajatkin välttelee informeja. Muutenkin se on vaan ylimääräisiä coinsia periaatteessa ja niinku, en mä tiedä, onko ne sitten varsinkaan ekat informit, ehkä SIF-korteissa näkee jo jotain eroa, ainakin joissain pelaajissa, mutta tähän mä suunnittelin niinku vaan normikortteja, sitten ikoneja, totseja ja totyjä, ainakin näin alustavasti. Ihan vaan kun niinku moni ryhtyy, että ostaa Hero Messi, se on vaan vähän kalliimpi kuin normimessi, niin ei, mä haluan normimessin sit kun mä vaan saan siihen rahat kasaan. Mutta ollaan tässä pölytelty vähän, mennään yhteen Weekend League-peliin tänään, mulla on sellainen fiilis, että tänään tulee ehkä häviö, kun mä live-selostan. Mutta mä teen parhaani luonnollisestikin, pistetään ai vitsis, tää peli lagaa mulla ihan niinku, ei se alkaa niinku pelissä yleisesti, varsinkaan Weekend Leagueista ei ollut yhtään lagista peliä, mistä mä tykkään tosi paljon, mutta tällaisissa jutuissa tää peli lagaa,
Niinku arvatkaa kuinka ärsyttävää tää on. Yleensä mä oon joutunut niinku menemään täältä lopeta tai sulje sovellus, niinku mä nytkin suljen. Ja sit mä käyn sitä sen uudestaan. Niinku tollaisia juttuja ainakin mulla on tapahtunut jostain syystä tosi usein tänä vuonna. Mä en tiedä minkä takia. Kertokaa, onko teillä tota samaa juttua vai onko tossa jotain mulla vikana. En mä kyllä usko. PS4 Pro ihan tuli terä ja niinku uusi FIFA. En mä tiedä, mut mä laitan fitnessit kuntoon ja lähettiin vastustajaa, niin nähdään sit, kun tää on tästä käynnistelyä, mä sanon fitnessit kuntoon, niin siellä pelin parissa. Ja tästä löydettiin vastustaja, katsotaan millainen tiimi sieltä tulee vastaan. 4-3-2-1, loistava tiimi. Et siellä on Martial, Mbappe, Dembele, tosi vaarallinen kolmikko, Vidal, Alaba, Boateng, Kante, Bakayoko, Rüdiger, Valencia ja Neuer. Et ihan tommonen, niinku... Totta kai mulla on kalliimpi tiimi, mutta niin kun tossa vaiheessa kun on tollainen tiimi, niin niin kun hirveesti paremmaksi ei enää siinä mielessä niin kun rahalla saa. By the way, tää on mun eka peli tällä kitillä, niin mä en oo vieläkään vaihtunut sitä stadionia. Mä en tiedä, jotenkin mä vaan niin kun eilen pelasin. Mä oon aina siis kotijoukko, että mä en niin kun pelaa Foot Championsissa vieraspelejä sen takia, että mä en ollut pelaamaan roska stadionilla. Mutta mulla on itellä tää stadion, niin siinä menee oikeastaan logiikka. Tai, no yleensä tää oli ihan jees, mutta tuntuu, että nyt toista kertaa kun mä kuvaan, nyt on tämmönen aurinkoinen sää, missä on taas varjot. Niin kun, täällä on ollut ihan hyvä stadion muuten. Mä en ois varma, mikä tää stadion on. Roomansa ei ainakaan... Hetkonen... Oiskohan tää... Onks tää Allianz Arena? Näyttäis vähän muodoiltaan ainakin. Allianz Arena vaan tunnistaa niin paljon helpommin, tiettekö, niinku ulkoa päin kuin sisältäpäin. Kun se on niinku niin semmonen selkeästi erottuva. Tosin aika monen stadionin tunnistaa paremmin ulkoa päin kuin sisäpäin. Mut anyway, sieltä tulee heti. Mitä? Pilkku? Mistä? Mitä? Mä en tehnyt mitään! Mistä tuli pilkku? Mitä? Se vetää keskelle toivottavasti. Mistä se pilkku tuli? Ei mulla ole sanoja. Ehkä siinä oli jotain rikkeet. Mä en painanut mitään. Mä vaan katsoin, että se pallo menee yli. Mä juoksin walkerilla. Mistä se pilkku tuli? Please. Kai se on tuolla jossain highlightseissa tämän pelin jälkeen. Voi vitsit, mikä aloitus tälle pelille. Mistä se pilkku tuli? Mä oon ihan sekasi. Mitä ihmettä? Sieltä vaan niinku... Ota se lahjapilkku vaan. Ai että. Nyt pitää koittaa keskittyä. Tää on live-selostajan vaikeampaa. En mä ikinä ollut niin hyvä niinku live-selostajan kuin mitä niinku jälkiselostamalla on. Se on aika loogista, että niinku se tietyllä tavalla vie keskittymistä. Ehkä mun pitää muokata tätä systeemiä vielä. Tää vaan on niin paljon... Hei, se on pilkku! Mitä siellä tapahtuu? Vapaari! Siis onko toi tuomari nyt ihan sekasin? Tuolla kaadettiin Ronaldo boksissa. Se on pilkku silloin, eikä mikään vapaari. Ruudhuli, tee maali. Ei. Vähän ohi. Siis mitä ihmettä toi tuo... Nyt oikeesti... Ei saa antaa mennä... Siis jos antaa Foot Champs-peli mennä tunteisiin, silloin sä et pärjää. Mut kyllä tollaset tilanteet mulla menee tunteisiin kohta. Wow. Näittekö te taas? Siis toi ei saa tehdä niinku kirjaimellisesti mitä vaan kentällä. Siis ei tuomari puutu siihen. Mä en oikeesti jaksa tällaista niinku, että niinku tuo, ihan niinku tei jos muuta tarpeeksi vaikeeta selostaa ja pelata jotain Foot Champs-peliä. Mut sit vielä niinku siellä kentällä saa tehdä mitä vaan. Ihan kirjaimellisesti mitä vaan. Mä en sais hipasta, niin se on jotenkin viedään pallo pilkulle. Mä en tuu ikinä ymmärtämään tätä peliä. Siihen päättyy eka puolelta. Ihan bullshit peliä. Joo. Tuolla on tilastot kyllä. Koitetaan pelata vähän paremmin. Nyt ei oo kyllä lähtökohdatka tähän peliin mitkään parat mahdolliset, mutta ei siinä. Mä nyt koitan nousta täältä. Siis ihan hyvä pelaaja toi. En mä nyt sano, että kun mä olisin parempi tai mitään tällaista. Mä oon vaan häiritse totet niinku muista vääryydet. Niinku vääryyksien takia häviäminen, se on ihan perseestä. Mutta onhan tässä vielä aikaa. Sieltä Griezmann, toikin kun ois vaan mennyt maalia kohti, että siinä ois päässyt blokkaamaan näin ja ois voinut olla siellä pömpelissä ja tilanne tasan. Mut ei tällä kertaa. Siinä Griezmann, nyt koitin kääntyä suoraan tota pelaajaa päin.
Näitä kittejä ei kyllä kunnolla erota. Griezmann! Oh yes, let's go! Tolpan kautta vielä. Antoine Griezmann. Tää ei ollut kyllä viime peli tosi hyvässä vireessä, täytyy sanoa. Siis tehnyt joka peli vähintään maalin. Sen äijän vasen jalka. Come on Ronaldo, let's go! Baana on auki. Riittää pace, riittää taito. Sieltä Sweat, Dembele, se on siellä. Usmein Dembele iskee sen sinne. Loistava esityö Ronaldolta. Pallo häkkiin, tilanne 2-1. Vartti peliaikaa, nyt maltilla, ettei suoraan aloituksesta päästetä sitä maalia. Noni äijät, hyökätään vielä, Griezmann, siellä niin loistavasti pelattu, hyvä idea, mutta ehkä ei olisi pitänyt hyökätä noin railakkaasti. Se me hoidetaan, mutta se on ton heitto, vielä pari minuuttia, Renato Sanchez pakittaa, se oli huono, mä koitin vaan rikkoa tuossa keskialueella, Hulit pääsee siihen vähän väliin, mutta pallo pysyy tolla, nyt nappaa Walker, nyt mennään ylöspäin, Ronaldo juokse, tässä meinaa, tehdään vielä 3-1, Cristiano Ronaldo, se on siinä, 3-1, game over, GG. Huhhuh, tää peli alkoi surkeasti, mutta me viimeisteltiin meidän omat chanssimme varsin hyvin jopa loppujen lopuksi, ja siitä sitten tulee myöskin se palkinto, että toi ei tässä ajassa enää voi tehdä 2 maalia, vaikka se tekisi tästä, mä purkaisin sen vaan, ja sit se olisi siinä niinku, mutta siihen päättyy 3-1 kuitenkin, aivan loistavaa. Jes, kyllä, 2 livesuosituspeliä, molemmat voitettiin. Tää näytti pahalta alkuun, mut sit sain jotenkin keskityttyä. Ronaldo otti vähän roolia, syötti eka Dembelelle 2-1 ja sitten viimeisteli vielä ite loppulukemat 3-1. Tai ei olisi enää paremmin voinut mennä. 13 voittoa, 2 häviöä, 25 matsia pelaamatta vielä. Kyllä kelpaa. Tästä jatketaan taas, mä en pelaa kuin muutaman pelin tässä välissä, sitten uusi livesuosituspeli, mä pelasin eilen niin paljon, että selostamatta ollenkaan, niin sen takia jatketaan niin aika nopeasti. Mä pelaan 3-4 peliä arviolta tässä näin selostamatta, ja sitten katsotaan miten niissä on käynyt, ja palataan kohta taas asiaan. Tänään tulee siis varmaan myöskin vielä toinen gameplay-video. Mut hei, aivan mahtavaa, että otettiin se voitto kotiin loppujen lopuksi taistelemalla. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit löytyy videon kuvauksesta tuolta alhaalta. Se ois moro!